No niin, hyvää lauantai-iltaa kaikille. Ja mä tilasin kokeeksi uudesta pizzeriasta nimeltä Tafitano kanakebabin salatilla. Katsotaan, millaisen mä tänne sieltä lähetti. Oi, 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 kyllä näyttää hyvältä. Aina tämmöisiä kana, niinku rintapaloja. Sillä on jotain tomaatti, kurkku, salaatti, puna, salaatti ja jotain kastiketta. Mä oon taas tommonen. Oi että, kyllä hyvältä näyttää näihin kuviin ja tunnelmiin.